Se on PS Master ja... Eikö tää? Ja MR 270. Jep. Nyt ollaan tässä Gameplayssä tai Let's Niin. Gameplayssä. Gameplayssä, niin... Luotiin äsken tämmönen maa. Niin, ja tämä on nyt Fantastic Texture Packillä. Hei! Miten sä ehtit jo tehdä to? Kaikki viitikin. Niin. Mä sain aloituskestistä. Häh? Mä sain aloituskestistä. Tee mullekin jotakin paskaa. Mikä pikki tää on? Puuhakku! Et oo tosissas. On. Hyvä. Ihan hyvä tavaraa. Joo, niin tästä kanavasta, että tännehän tuleepi näitä kaikkia muitakin texture-päkkejä pelaillaan. Hei, mitä täällä on? Miksi et sä oot laittanut PvP? Sä hakkaat mut kohta varmaan kuoliaksi. Iltä. Mulla on jo 15 kiveä. Mä löysin ne hiilet, herran jumala. Herran jumala. Mä oon takana. Joo. Mikä siellä piipittää? Hän nyt tuo... Niistä ruokka. Se ääni vain kovenee. Mä hakkaan puolistäkkiä tätä kiveä. Onko se hieno kana? No niin, mulla on nyt 32 kiveä eli puolistäkkiä. Mä menen hakkaa täältä puu. Tää kivihiili on aika outo, vaikka samanlaista kuin puuhiili, mutta... Mä näen viidakon. Samoin taas. Aina. Viidakko. Aina heti alakuun viidakko. Samoin Lukalla ja mulla. Muistaaksä sen, kun me spafnattiin sinne ihme kanioniin? Muistan, mä poistin sen maailman. Ok. Vahingossa. Mä aikana katsoa, että tää luola on railoluola. On tässä tämmönen mini-railo. Onhan tämä. Mä löysin ihan hirveesti koalia. Se on hyltä. Mä löysin luola. Again. Kepin mä teen. No, crafting tablekin on ihan jees. Mutta en mä heti sitä. Mä tarvitsen ekana täältä Mä löysin torttu. luolan. Mä oon jo jossakin luolassa. Mä näen sut. Mä näen sut. Mä hakkaan täältä äkkiä tätä hiiltä. Joo. Mä yhdesti... 60 hiiltä. Mä muuten yhdesti aloitin yhden maailman, niin arvaa mitä paskaa siinä maassa oli. No. Bonuschestissä ei ollut mitään. Sitten kun mä teki talo, enkä ollut savettanut kertaakaan. Se just teki savetuksen, sitten mä kävin katsomassa sitä, niin siellä oli toi kivihakku ja toi kivipikki. Mä olin silleen, ciao! Lakitti pikkusen. Joo. Monta leveliä sulla? Jopa 5. Mulla on vasta 1. Tai kohta 1. Vasta 1 leveli. Mä toivon aironia hirveesti.
Mä en oo löytänyt vielä yhtään. En hirveesti oo löytänyt ironia. Häh? En oo hirveesti ylös löytänyt ironia. Mä kuulin, että sä oot löytänyt hirveesti ironia. 13 ironia löytänyt. Wow. Shiny. Jaetaan ne sitten. Oh! Hei. Mä löysin ironia. Sua ampuu joku skeletoni. Mulla on chain hattu. Häh? Mä kuolen. 1 HP. 2 HP. Apua, mikä tätä päkkiä vaivaa? Se ampuu mua, vaikka se on sulle vihainen. Oi, mitä? Apua, Joona. No. Mä kuolen. 4 HP. Mä tapoin sen. Jee! Tuu tänne ihme kuoltaa. Mulla on leipää 4. Supaletta sulle. Kuinka paljon sä tarvit? 1 puolet sulle. Ok. Riittääkö? Riitti se. No. Ai, mä kuolen. Jätkä meni tuohon puublokin päälle, sit mä... Au, mä kuolen! Mitäs teit? Mitä sä siinä mässyt? Onko mä kivipikki? Ai kivipikki. Niin. Jep. Voisitko laittaa crafting tableia? Häh? Voisitko laittaa... Mä hakkaan äkkiä ironia. Paljon sulla on ironia? Mulla on vasta 12. 13. Voit laittaa pois. Otapa pois crafting table. Ota sä. Oho. Mä hakkaan täältä ironia, varo. Ei, ne on mun. Mutta me jaetaan. Ai niin joo, jaetaan kaikki. Mulla on vielä 12, sä sait ne 2. Just kämmin. Hirveä lisäksi olisi kun sä tulit sieltä. Missä korkoitus on oikein olla? En mä tiedä. 2. Mä en oo kattonut vielä kertaakaan mappia. Mitä? Mä en oo kattonut vielä kertaakaan mappia. Vitsi noi koirat haukkuu. Perkele. Mulla on 15 ironia. Mulla on 16. Meillä on jo 30 ironia. Me saadaan 1 iron pulssaksi. Varo nyt. Älä hakkaa. No kun sinä hakkaat minun crafting tablea. Se on minun. Anna se tänne. Oo, siellä. Hei. Onko mä tortsei? Skeleton. Oota. Oletpa rohkea. Skeleton. Skeleton. Ciao. Vitsin räähyläinen. Tappoitko? Tapoin. Vau, tuu kato tänne. Täällä on makea mesta. Tuolla maan. Annin takana.
ok, kiva kuulla. Täällä jossakin on zombi. Tuossa. Onko koolia? Ei yhtään. Mulla on stack 15. Paljon sulla on ironia? Mulla on 29. Mä katsoin ihan just sen maakkaan nämä. 22. Mulla on 29. Me saadaan ihan just. Paljon sulla on? Ei, sä pöllit kaikki mun ironit. Ai paljon sulla on? Mulla on 30. Jumalauta! Mä luulin, että mä sain sen yhden, vaan sä varmaan tipahit siihen just hyvällä hetkellä ja sait sen ja mulle jäi sitten 29. Mä oon kuvannut jo 11 minuuttia. Lopetellaanpa kohta. Joo. Onko sä auttaa mua? Mä täältä kuulen zombin mörinä ja mulla ei oo Tässä on. mulla ei oo tortseja enää. Voihan mä tehdä. Voisin mäkin tehdä niin 4 torttia. Joo, lopetellaanpa Mulla on tähän. 4. Lopetellaanpa tähän. Noniin, tilatkaa ja tykätkää tästä videosta ja se olisi sitten ensi jakso. Tilatkaa minun kanava. Eli MR Jonttu 270. Laita Deski minun kanava. Mä laitan Deski ton kanavan nimen. Joo, se olisi sitten. Moro!